Eihän mulla on kuolahuuli halki. Ota mä käyn hakemaan. Ai vittu. Nyt odottakaa, mä pidättelen. Voi hitsi, missä se mun taskulappu nyt on? Oottakaa hetki. Oi hitto. No niin, tässä näin poika syljeskelee verta tosta kovasta tällistä. Näytäpäs suutas, poika. Ai vittu. Kirvelää ihan. Näytä maahan. Näin käy, jos ette noudata turvallisuussääntöjä. Ei saa ikinä tapella tosissaan. Jos tekee YouTube-video. Ainakaan jos toinen on nörtti. Niin. Jolla ei ole tarpeeksi kovat leukalihakset muuta kuin MV3. Niin justiin. No niin, poikki. Loppuu. Ja vielä verta tossa lisää. Ja suussa vielä. Näytä lisää. Noin loppu.